Terve! Se on nyt taas sitä aikaa vuodesta, kun tuo valosa-aikaa lyhyvimmillään. Ja varsinkin tuolla tien päällä sen kyllä hyvin myöskin huomaa. Pitkätkin ajovalot tuntuu oikein häviävän siihen mustaan märkään asfalttiin. Ja siellä jää tosi paljon asioita näkemättä. Varsinkin kevyen liikenteen edustajat helposti häviää tummaa taustaa vasta. Faktahan on se, että 1200 jalankulkijaa ja pyöräilijää loukkaantuu joka vuosi ja noin 60 menehtyy. Näistäkin puolet olisi ollut pelastettavissa, jos ne olisi käyttänyt heijastimia. Me Hiirolan VPK:ssa meinattiin vähän aktivoitua ja järjestää tämmönen heijastinmaalikampanjakilpailu. Saatiin Volvolta 50 purkkia spreitä. Mennään katsomaan mitä sisällä tapahtuu. Hiirolan VPK järjestää syksyiseen pimeyteen heijastinmaalikilpailun. Meidän yhteistyökumppanilla Volvolla on pimeässä hohtava ja valosassa näkymätön spraymaali. 5. joulukuuta järjestetään Hiirolan palokunnatalolla Hiirolantie 6 heijastinmaalitapahtuma. Kuka tahansa voi silloin tulla hakemaan tätä ihmemaalia ilmaiseksi. Idea olisi se, että jokainen joka maali hakee osallistuisi myöskin meidän kilpailuun. Lyhyesti selitettynä, tykkää meistä Facebookissa, nappaa kuvaa maalaamasta asiasta tai esineestä ja julkaiset se meidän sivuilla. Eniten liikenneturvallisuutta parantavan kuvan ottaja palkitaan joulukinkulla, joka me toimitetaan kotiovelle paloautolla. Tervetuloa! Noniin, tuotte 5. päivä joulukuuta asemalle. Saatte meiltä purkispreitä, läppäätte kuvat ja paras palkitaan joulukinkulla. Me koitetaan saada edes yksi noista kiinni ennen joulua.